minulle tapahtuu? Miksi minulla on punaiset silmät? Mitä tapahtuu? Ei varmasti mitään. Lääkäri sanoi, että sinä olet okei. Siitä ei nyt tarvi huolehtia, koska lääkäri sanoi, että se on okei. Ei näytä siltä, että minulla menee hyvin. Olenko minä muka okei? Isi! No. Joo, sinä olet vain vähän pikkusen punaisempi. En minä usko. Minä tulen koko aikaisi punaiseksi. Ei tarvitse. Sinä saatat tulla vähän punaiseksi, mutta jos se tulee vielä punaisemmaksi, tule heti sanomaan, koska muuten voi käydä huonosti. Isi, minä en ole punainen, mutta mitä minulle on käynyt? Minä en tunne minua enää, auta! Hei Isi, minä olen okei! Nam, nam. Tule tänne, minä syön sinut. Nam, nam, nam.